Ja näin pyssy palauttaa tässä ensimmäisessä lähdössä valvotuksen hellään huomaan. Ei muuta kuin oikein nautinnollisia hetkiä triathlon parissa tänään. Toisilla ehkä sen 4,5 tuntia, toisilla varmasti sen 7-8 tuntia, mutta upeita suorituksia kaikki tyyliin täällä Joroisten Triathlonissa jälleen kerran. Ja upea osanottajajoukko tätä vuonna mukana. Koko tapahtuma kerää lähes 1200 kestävyysurheilun ystävää triathlonin pariin. Ja kyllä nyt voidaan sanoa, että tuolta valvotuksesta olisi muuten aika isoja montaleita, kun tämä joukko tuonne lähtee, mutta onneksi meidän huoltoveneellä meillä ei ole uistimia tuolla perässä. Ettei siellä sitten tule tuolla joukon keskivaiheella. Itsekin pari triathlon tapahtumaa